päivää. Anteeksi, että mä viivyin. Oli tuolla pesemässä. Tää tuli aika äkkiä. Me ilmoitimme tästä EU-tarkastuksesta ihan direktiivien mukaan 15 minuuttia sitten. No niin. Tästä rapsahtaa nyt heti 500 € ympäristösanktiota. Tää on ihan liian pitkä tää ruohomaton nukka. Kauheeta. Niin, mutta ei niillä ole tuossa marketissa muuta kuin tää yksi malli. Kyllä se on ostajan vastuulla, että nukka on 7 millistä. Tästä on ihan selkeät ohjeet EUn eteismattasuositusdirektiivissä. Tuore kurkku, suora kurkkudirektiivi 30/2001, M574, voimariini, mikä tää on, oivariini, rasvadirektiivi 30/2004, L007, 3 sipulia, saatu Anopilta. Jaha. Tämähän on täysin sipulidirektiivin vastainen. Miten niin? Kyllä se on kasvatettu ihan luomudirektiivin 82/471 mukaan 5 vuoden siirtymäajalla. Joo, mutta tämä on ihan liian suuri. Kyllä tästä direktiivistä on vastuussa sekä tuottaja että kuluttaja. Tämä on 500 € sanktiota. Ja mikä olikaan Anoppinen nimi, osoite ja sosiaaliturvatunnus? No en mä sen sotu tiedä. Joo, no siitä tulee sitten lisäsanktiota.